Heippa vaan, heippa kaikille ja tervetuloa takaisin tänne ihanille valitusosastolle, jota mä oon tässä jo viikkotolkulla oikeastaan meidän kaikkien suruksi ja mun ilokseni saanut pyörittää täällä netti-tv:ssä. Tää on ihan siis käsittämättömän ihanaa duunia. Ja silläkin tavalla, että kun täällä pystyy tosiaan ottaa kantaa niin kaiken maailman tämmöisiin epäkohtiin ja pieniin, miksei muihin kohtiin, niin voi ottaa kantaa sille vähän valittaa ja narissa. Että NATO on just niin kuin tuosta narinasta tuli mieleen, että siellähän niin liitokset narisee ja ovet narisee siellä Nadon ovet, niin kuin Ladon ovet oikeastaan, mutta se on niin kuin Nadon ovet silleen, että kun ne on se kirjaa hauskasti mukavasti pantu se N siihen alakoon, että se ei olekaan niin kuin Ladon ovet. Niin sitä vaan, että mun mielestä niin se ei ole mitenkään ajankohtainen asia koko NATO, että siis ei kuitenkaan pitää sulkea niin oviakaan sitten, että jos joskus mennään sinne, niin hyvä on, mennään sinne ja pysytään sitten siellä, että meidän täytyy niin porukalla pystyä itse päättämään se ensin, että halutaanko me oikeasti mennä, vaikka eikö me haluta sitten mennä sinne NATOon, eikä sinne LATOon. LATOonhan voi mennä, tietysti mäkin joskus nuorempana paljonkin oli LADOssa, mutta se on eri asia. Siihen ei tarvitse mitään kuitenkaan koko maailmalta kysyä lupia siihen LATOon. Niin justiin ajattelin sitä Nadosta niin silläkin tavalla ajattelin, että niin Nadohan on, se on kauhean hieno asia, mutta että se on vähän niin kuin vertaisi golfin pelaamiseen, että se on ihan tyhmä, että sä voit ostaa vaikka golfiosakkeen, että me mietitään niin koko maana porukalla mietitään, että ostaako se golfiosake vai ei osteta. Ja sitten voit kuitenkin käydä pelaamaan se, ja sulle valmiiksi sotketaan ne mailat, että ne näyttää niin kuin sä oot pelannut mukaan golfia. Tämä on vähän sama asia tämä NATO. Et mun mielestä se jotenkin on kääntäen verran on oikeastaan samanlainen juttu, että kansikin funtsi, että kuka sitä naimisiinkaan tosta noin vaan menisi. En mä ainakaan. Näin on, että tämmöisiä ajatuksia tällä kertaa on sitten ihan niin kuin, että tämä NATO on kyllä, että se on harkitsemisen arvoinen asia, mutta toisaalta ei sitä funtsia kannata. Harkita voi, mutta ei funtsia. Ne on mun mielestä kaksi eri asiaa. Ja Porvaringassa on pysynyt vissiin paikalla ja kaikki on hyviä, kello on niin paljon kuin vaan haluatte. Kattokaa omasta kellosta. Ja ensi viikolla taas sitten ja valituksia on tullut kyllä. Mä en kerkeä missään nimessä lukea niitä. Ne on kaikki täällä mä kerkeä. Millä hemmetin ajalla kukaan maksaa palkkaakaan tuommoista. En mä mitään rupea lukemaan teille. Mutta te kivasti olette valittanut kyllä ja on tullut tosiaan paljon mukavia juttuja. Oikein ällötti, oli niin ihania valituksia. Heippa vaan, heippa kaikille. Mihin mun koirat meni?